Moikka! Olen aina tiennyt, että nokkonen on varsinainen terveyspommi ja etenkin sen siemenet. Tässä on mulla viimevuotisia siemeniä. Kerron teille tarinan, joka muutti mun käsityksen ja mullisti sen totaalisesti. Amerikkalainen yrttiasiantuntija David Winston kertoi eräässä haastattelussa semmoisen tarinan. Hänellä oli asiakkaana nainen, joka oli käynyt kaikki mahdolliset lääkärit läpi ja käyttänyt jotain tiettyä lääkettä, jota käytetään munuaisen vajaatoimintaan. Ja se oli vähän aikaa häntä auttanut ja sitten sen lääkkeen vaikutus alkoi hiipua. Ja sitten tämä nainen tuli tämän David Winstonin vastaanotolle ja halusi jotain apua. Hänellä oli edessä se, että hänen pitää siirtyä dialyysihoitoon, koska se munuaisten vajaatoiminta alkoi olla niin vakava. Hänen munuaisensa toimi vain 16% siitä, mitä maksimissaan munuaiset voi toimia. Ja siinä vaiheessa hän tuli tosiaan tämän yrttiasiantuntijan luokse. Ja hän sitten ajattelee, että tällä naisella ei ole mitään menetettävää, eli dialyysi on väistämättä edessä. Lääkäreillä ei ole enää mitään keinoa, miten häntä voisi hoitaa. Niin tässä tilanteessa hän sitten otti käyttöön nokkosen siemenet. Hän teki alkoholitinktuuraa nokkosen siemenistä ja antoi tälle naiselle käytettäväksi. Tämä nainen oli silloin hiukan vajaa 70-vuotias. Ja tämä nainen alkoi käyttämään sitä tinktuuraa ja meni joku pari kuukautta, niin se arvo alkoi nousemaan. Ja se oli ehkä, kun se oli alkuun 16, niin se oli 18. Ja sitten se vähitellen oli noussut niin, että vuoden kuluttua se oli 28. Ja tämä nainen ei koskaan joutunut sinne dialyysihoitoon. Kuoli 82-vuotiaana sitten aivan johonkin muuhun, joka ei liittynyt munuaisiin ainakaan länsimaisen näkemyksen mukaan. Eli tämä nainen todellakin sai avun tästä. Ja sitten tämä David alkoi sen jälkeen kokeilemaan nokkosen siemeniä muillekin asiakkailleen, kellä oli tämmöistä vaivaa. Ja hänellä oli useita kymmeniä semmoisia, kenen kanssa hän oli kokeillut nokkosen siemeniä ja hän oli saanut hyviä tuloksia. Hän sanoi kyllä sitten siinä kertomuksessa, että sen hän huomasi, että nokkosen siemenet ei auttaneet niillä, kellä oli polykystiset munuaiset. Mutta muuten hän oli saanut hyvin rohkaisevia tuloksia siitä. Ja tosiaan nokkosen siemeniä on käytetty esimerkiksi hevosille sillä lailla, että niiden turkki alkaisi kiiltämään. Ja yleensä ottaen semmoisena voimavarojen vahvistajana myös ihmisille. Ja jos ajatellaan nyt, miten länsimaisen mukaan, että esimerkiksi aivot on sellaiset, jotka tarvii voimavaroja, eli muistisairauksiin niitä on käytetty. Sinikkapiippo mainitsee näiden auttavan väsymykseen, uupumukseen ja seksuaaliseen haluttomuuteen myös. Sinikkapiippo sanoi, että erityisesti toipilaiden, masennuksesta ja impotenssista kärsivien tulisi käyttää erityisesti juuri siemeniä nokkosista. Raskaana olevia varoitellaan vähän nokkosen siemenistä, että ne voi aiheuttaa kohdun supistelua, niin sen takia, että ei sitten raskaana oleville. Itse olen tehnyt nokkosen siemenistä tinktuuraa alkoholiin, eli mulla on tässä näitä vihreitä nokkosen siemeniä, niin niitä sitten olen laittanut alkoholia sinne, jotain 40-50% alkoholia kuivattujen siementen sekaan, ja niin, että ne kunnolla peittyy ne siemenet sinne, ja sitten olen antanut olla sen jonkun 6 viikkoa keittiön kaapissa ja hölskytellyt sitä lähes päivittäin. Sen jälkeen siilannut ja sitten on käytetty sitä. Ja näitähän voi tosiaan laittaa ihan vaikka aamupuuron sekaan, muiden siementen sekaan, mitä käyttää. Ja
sellaisia ohjeita tähän on annettu esimerkiksi, että voisi laittaa teelusikallisen, jossakin ohjeessa on, että ruokalusikallisen, että se vähän vaihtelee. Ja koska on akupunktiohoitaja, niin minua aina kiinnostaa myöskin kiinalainen näkökulma myös yrtteihin. Ja nokkonenhan on kotoisin Afrikasta tai Länsi-Aasiasta, eli tätä ei ole varsinaisesti Kiinan alueella, tämä ei kuulu perinteisiin yrtteihin, mutta kaikkia asioita voi tarkastella kiinalaisesta näkökulmasta. Ja kiinalainen näkökulma toteaakin nokkosesta niin, että se vahvistaa munuaisen energiaa. Ja munuaisen energiahan liittyy just kaikkeen, se on semmoinen varasto ja voimavarojen varasto. Eli kaikki, jotka niihin voimavaroihin liittyy, niin niitä toimintoja nämä siemenet tukee. Ootko sinä kerännyt nokkosen siemeniä ja miten sä oot käyttänyt niitä? Kerro kokemukseksi kommenteissa. Jos tykkäät tämän tyylisestä sisällöstä, niin paina peukkua ja laita kanava tilaukseen. Nähdään seuraavassa videossa.